Voitteko kertoa, miksi? Eikö, eikö pankissa ole ihmisiä töissä? Voitteko kuvitella? Minä löysinkin kuitenkin uuden potentiaalisen sijoituskohteen. Eli 72 rakennettu omakotitalo seurakunnan vuokratontilla ja pyyntihinta oli 60 000. Että no helekatti, että nyt minä en tee samaa virhettä, minä jää oottelemaan tarjouksen jättämistä, että koska minulla oli se lainalupaus 66 000, niin ei muuta kuin tarjousta sisään. Tarjosin 50 000 ja myyjä tuli sen verran sitten vielä toisen päähän vastaan, että 55 000, niin molemmat sujut. Mutta no ei mitään, miehän laittelen kuule pankkiin tietoa ja eiköhän tämä onnistu, että kun mulla on siellä lainalupaus olemassa. No, eihän se sitten taas mennyt niin kuin römsössä. Eli koska tämä oli hiljaisessa myynnissä tämä kiinteistö, niin pankkihan tietenkin vaati sitten kuntotarkastuksen. Ja kaikki tiedot tonteista ja kuluista ja tehdyistä remonteista ja näin päin pois. Ja no, ei mitään. Myyjä suostui tekemään tai teetättämään kuntotarkastuksen siihen ja oli myöskin itse paikalla siinä. Sieltähän sitten tietenkin löytyi vähän sitä sun tätä. Eli isoin ongelma oli, että vessasta löytyi kosteutta. Eli vessanpönttö oli vuotanut lattiamaton alle ja siellä oli sitten tietenkin vähän rakenteet kostunut ja vähän seinää kostunut. Ja kylpyhuone alkuperäinen sieltä 70-luvulta. Eli kuntotarkastuksessa on nyt maininta, että se on niin kuin saneerauksen tarpeessa. Päävesiputki, alkuperäinen tämmöinen kuuma sinkitty, siitä tuli myöskin maininta. Sitten tämä vesivaraaja, se oli jo yli 20 vuotta vanha. Nämä ulkopuolen hommat, no tietenkin tämmöistä ikkunanpokat pitää huoltomaalata ja näin päin pois. Sitten sieltä puuttuu salaojat, niin pitäisi niin kuin kaivaa talon seinusta auki ja sinne sitten laitella näitä kosteussulkuja ja salavesi-oja kaivoputki on hässäköitä. Että näin sehän ole ongelma, että vessamme oli joka tapauksessa ajatellut räjäyttää ja kylppäri oli tarkoitus uusia ja pihatyöt onnistuu, koska miehellä on olemassa kaivinkonetta ja muuta systeemiä, että me pääsen materiaalikustannuksilla. No, pankkihan oli asiasta tietenkin eri mieltä. Kiinteistö ei ole rahoituskelpoinen ja ne oli sitten saman tien niin kuin hylännyt sen lainahakemuksen, eli sain kielteisen päätöksen, tai en ollut edes vielä saanut sitä kielteistä päätöstä, vaan siinä vaiheessa, kun tuli nämä viat ilmi, niin hoksasi sitten myyjältä kysyä, että no sullahan on varmaan voimassa oleva kotivakuutus kuitenkin tähän kiinteistöön. Meni vakuutuksen piikkiin, eli vakuutusyhtiö tulee tekemään kiinteistöön niin kuin täysmittaisen remontin sen kosteusvaurion osalta. Sijoitan lisää 10 000 euroa siihen kiinteistöön, mitä ei ollut alun perin tarkoitus sijoittaa. Eli kun oma talo oli niin kuin riittävä pantti sille 66 000 euron lainalla. Valitettavasti tässä vaiheessa lisärahoitus eikä tulevat remontit niin ei enää vaikuta lainapäätökseen. Eli ei riitä, vaikka kyseessä on Pohjolan vakuutusyhtiö, pankkina on osuuspankki, niin kuin tämä vakuutusyhtiön dokumentointi ei riitä. Eli uusi kuntotarkastus kokonaan, uusi lainahakemus kokonaan ja täytyy odottaa, että remontti on valmis. Kun se remontti alkaa, että me pystyisin itse olemaan siinä mukana omalla rahalla, että me voisin vaikuttaa niihin materiaaleihin, me pystyisin lisäämään sinne alapohjaan eristyksiä, vesieristyksiä, lämpöeristyksiä, me voisin vaikuttaa lattiamateriaaleihin, väreihin, kaikkiin sillä, että me maksasin sen erotuksen. Minä haluan sinne kaakelin ja minä haluaisin sinne lattiakaivon, mikä onnistuisi nyt lisätä tässä vaiheessa, kun rakenteet on aukottu. Ei käy. Sen pitää olla valmis. Ja minun täytyy sitten purkaa nämä uudet materiaalit sieltä ja tehdä sitten haluamani muutokset. Onko siellä vaan niin kuin joku tämmöinen opus, mitä ne lukee, kun täällä lukee näin, niin sitten mennään näin. Mutta eihän mie en ymmärrä.
Mutta ei se haittaa. Me olen tehnyt laskelmia ja taistelu jatkuu ja käydään asiaa läpi toisen pankin kanssa.